Mikko, nyt täytyy sanoa, että nyt on sitä tunnelmaa. Kyyhkysilläkin meni pieni tovi löytäessään tien pois stadionilta, mutta virta ei suinkaan vie pelkästään täältä ulos, vaan nyt ilmeisesti vieraiden määrä lisääntyy ja ilmassa on jotain sähköistä, jotain sinistä, jotain lainattua savua ja sellainen tunne kuin avajaisshowssa oltaisiin siirtymässä historian lehdille ja maailmanmestaruuskilpailujen alkujuurille 22 vuoden taakse. Kohta tehdään aikamatkaa tosiaan aina ensimmäisiin yleisurheilun MM-kisoihin. Tuo pyramidi, joka lähestyy stadionia, pitää sisällään, näyttäisi siltä, että sinne on kätkeytynyt aikakone. Professori X laitteineen lähestyy stadionia ja on ilmiselvästi laskeutumassa yleisön ja kilpailijoiden sekä toimitsijoiden keskuuteen. Aikakone paukkuu ja rätisee. Tunnistattu muuten tämän professorin? Näyttää aika tutulta, mutta se vaatii tietysti vähän kulttuurin ja taiteen tuntemusta. Annetaan katsojienkin hieman vielä pohtia, kuka mahtaa olla tämä professori X ihan oikeasti. Sitten on aika käynnistää kone. Laitetaan koodit. 1983. Ja saattaa olla, että ennen sitä laitetaan vielä ne laskeutumisen koodit, sillä tuo pyramidin muotoinen aikakone on tällä hetkellä tulossa tuonne 100 metrin lähtöpaikan kohdalle. Se on valaistu. Ja stadion muuten on pimennetty tehovaloilla. Tunnelma kohoaa, kun aikakone siirtyy tuohon 100 metrin lähtöpaikan viereen viheriön yläpuolelle. Stadionilla muistellaan siis tänä iltana menneitä kisoja. Oppaina kotimaiset ja kansainväliset huippunimet. Sitten mennään, Mikko, pidä kiinni. Näin on. Lähtölaskenta tai laskeutumis. Toimenpiteet ne ovat käynnissä ja taaksepäin vuoteen 1983 selvästi professori X on meitä viemässä muistorikkaisiin hetkiin. Suomen kamaralla alkoi maailmanmestaruuskilpailujen tarina tällä samaisella stadionilla
isänmaallisessa, mutta kansainvälisessä hengessä 22 vuotta sitten. Kisamottona oli ystävällisyys, säästäväisyys, joustavuus. Kisoja haki silloin 2 kaupunkia. Helsingin kanssa kilpaili Stuttgart. Helsinki sai kisatäänin 11-6. Ensimmäisissä maailmanmestaruuskilpailuissa oli yli 150 maata mukana, urheilijoita noin 1330. Niihin kisoihin tänne Helsinkiin saatiin mukaan ja siitä eteenpäin valtioiden määrä on lisääntynyt niin kuin tämänkertaisissakin kisoissa, jolloin on hätytelty jo tuota 200 maan rajaa. Maailman ennätyksiä kisossa tehtiin vain 2. Menestyneimpiä olivat suurvallat, Neuvostoliitto, USA ja DDR. Ja otetaan sitten vielä se säätiedotus, joka lupaa elokuussa 1983 auringonpaistetta avajaisiin. Ja Suomen lipunkantaja, 4-kertainen olympiavoittaja Lasse Virén. Ja nyt tämän aikakoneen kapteenina professori X on valmis siirtämään muistot ensimmäisiin maailmanmestaruuskilpailuihin. Musiikkiakin on tulossa ja myöskin näiden kuvien myötä muisteluhetkiä kisoista, joiden suurimpia tähtiä olivat muun muassa Carl Lewis, Jarmila Kratochvilová, Mary Decker, Tiina Lillak. Ja siinä Decker juuri kuvassa 1500 metrin ja 3000 metrin juoksujen myötä kaksoismestari. Aikakone on laskeutunut ja on ensimmäisen musiikkiesityksen aika. Yhtye, joka tunnetaan myös maailmalla Puna-armeijan kuoron kanssa sekä ilman. Leningrad Cowboys.